Tervetuloa taas Niittytilan kanavalle. Tällä kertaa meillä on esittelyssä papaavi, eli tieteelliseltä nimeltään Asimina trilopa, joka tunnetaan myös nimellä Asimina. Papaavi kuuluu annoonakasvien heimoon. Se on melko hidaskasvuinen hedelmäpuu. Sitä kasvaa luontaisesti eteläisessä ja itäisessä Pohjois-Amerikassa. Papavin hedelmiä pidetään Pohjois-Amerikan suurimpina kotoperäisinä puuhedelminä. Pohjois-Amerikan alkuperäiskansat ovat käyttäneet sen hedelmiä ravintonaan sekä puun muita osia lääkinnällisiin tarkoituksiin. Papavi on saanut myös Pohjois-Amerikassa oman kulttuurillisen paikkansa. Muun muassa sen ympärille järjestetään erilaisia tapahtumia ja festivaaleja. Luontaisilla kasvualueilla siitä kasvaa noin 5-10 metriä korkea puu, mutta Euroopassa se on melko harvinainen ja Suomessakin se on talven arka. Meidän omassa puutarhassa papavit ovat vielä toistaiseksi pysyneet pieninä pensaina. Ne pensaat ovat palelluttaneet joka vuosi versojensa kärkiä, minkä vuoksi niiden kasvu on ollut hidasta. Omat papavimme ovat talvehtineet talvisuojausten avulla ja vanhimmat niistä on noin 10 vuotta vanhoja. Vanhimmat papavit on kuitenkin siirretty muutama vuosi sitten uuteen paikkaan, jossa ne vasta nyt ovat alkaneet kasvamaan. Suotuisella paikalla papavin lehdistä tulee vanhemmiten isoja ja näyttäviä. Ne muistuttavat hieman trooppisten puiden lehtiä. Ja isoimpien puiden lehdet voivat olla jopa noin 30 senttimetrin pituisia. Papavi voi kukkia touko-kesäkuussa tumman viininpunaisin kukin ennen lehtien puhkeamista. Ja ne eivät ole yleensä itse pölytteisiä, joten ne tarvitsevat pölytyksen toisen yksilön. Pölytyksen onnistuttua se voi tuottaa kookkaita vihreän kellertäviä hedelmiä, jotka muistuttavat ulkomuodoltaan hieman annonaa tai papaijaa. Hedelmät ovat paksuja, ne painavat muutamasta 10 grammasta 0,5 kiloon. Ja niiden maku on lajikkeesta riippuen banaanimainen ananaksen, mangon tai mansikan aromilla. Suomessa niiden hedelmien saaminen on kuitenkin epävarmaa, koska papavi tarvitsee melko korkean lämpösumman tuottaakseen hedelmää. Tämän vuoksi sitä voisikin kokeilla kasvattaa myös kasvihuoneessa. Mutta papavista on kuitenkin kehitetty lajikkeita, joiden hedelmät voivat kypsyä jo aiemmin, kuten esimerkiksi Summer Delis-lajike. Ja tämä lajike meillä on nyt ensimmäistä talvea kokeilussa. Näiden papavien hedelmien säilyvyys on melko huono ja sen vuoksi sitä ei ole kasvatettu kaupallisessa tarkoituksessa. Ja ehkä myös sen takia myös papavi on tuntemattomampi kasvi niin Euroopassa kuin Suomessa. Parhaiten papavi viihtyy keskiravinteisessa ja kosteassa, mutta läpäisevässä maassa. Se myös hyötyy juuristoalueen peittämisestä katteella, erityisesti jos kesä on kovin kuiva. Ja samalla kasvupaikan tulisi olla myös lämmin ja aurinkoinen. Ja meillä ei ainakaan papavit sietäneet kovinkaan paljon juurikilpailua. Ja se ei myöskään pidä juuriston häirinnästä eikä siirtelystä. Et tämän vuoksi taimet olisi hyvä istuttaa pysyvälle paikalle. Ja Suomessa tosiaan papavi on talven arka, joten talveksi se on hyvä suojata pakkasharsolla. Ja niitä voi kasvattaa myös ruukussa. Ja sen ruuku voi talvettaa viileässä tilassa esimerkiksi kellarissa tai kylmässä autotallissa.